pääsiäisjuhla on kirkkovuoden keskus. Sen edelle on aikojen saatossa muodostunut 40-päiväinen valmistautumisaika, eli paasto. Kuuluttakaa pyhä paasto, julisti jo profeetta Joel aikoinaan. Paasto huipentuu hiljaiseen viikkoon, Jeesuksen kärsimystien seuraamiseen askel askeleelta. Pääsiäisyöstä alkaa pääsiäisaika. Jeesuksen askeleissa saa kulkea hiljaisen viikon ja pääsiäisen Jumalan palveluksissa ja rukoushetkissä kaikissa Ylä-Savon seurakuntayhtymän seurakunnissa. Meillä Varpaisjärvellä pääsiäinen huipentuu pääsiäisyön messuun. Pimeässä kirkossa syttyvät tuohukset julistavat sanomaa kuoleman ja pimeyden väistymisestä. Kristus on ylösnoussut.